Tehtäväpalkin toisesta reunasta löytyy tärkeä verkkoasetus. Eli tämän kautta pääset valitsemaan langattomia verkkoja. Tästä voit katkaista, voit kytkeytyä ja voit laittaa koneen lentotilaan, jos on tarpeen. Kun kytkeydyt verkkoon, kysellään, muistetaanko salasana, ja jos olet ehdottoman varma, että muistat sen, kytkettäessä verkkoon kysytään, tallennetaanko salasana. Jos tallennat, siitä voi syntyä ongelmia viimeistään silloin, kun olet vaihtamassa salasanaa koneelta ja langaton verkko yrittää käyttää sitä vanhaa salasanaa ja 8 kerran jälkeen tunnus menee taas lukkoon. Eli älä tallenna salasanaa, vaan kirjoita se joka kerta uudestaan. Kun verkkoyhteys on saatu, käynnistä selain. Suositeltava selain on Googlen Chrome. Internet Exploreria ei tule käyttää. Internet Exploreria ei enää tuki Internet Explorerille on loppumassa, joten älä käytä sitä, jollei ole aivan pakko. Osoitekenttään kirjoitetaan Google, jos halutaan hakea jos haluat hakea netistä, kirjoita Google osoitekenttään.